Tervetuloa Kahnon puintijaksoon. Nyt on koko kesä touhuttu pellolla ja tehty erinäköisiä toimenpiteitä. Nyt on sarankorjuun aika. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Samalla käsitellään myös jonkin verran sitten kuivausta ja viljan käsittelyä, miten ne kahnulla hoidetaan. Kasvukausi on ollut hivenen haastava, vettä on kerrankin tullut riittävästi, mutta jälkiversot on ollut ongelmaa. Sen takia meillä on puinnit aika alkutekijöissään, ollaan vasta 3 päivää puitu, koska ei ole ollut tulenut noita kasvustoja, mitä puida. Tällä pellolla, missä ollaan, tässä on ihan ok tilanne, tämä on täysin tulentunut, mutta monissa on versot vielä aika vihreitä. Satonäkymät on hyvin kaksijakoisia, eli osalla pelloista on tulossa erittäin hyvä sato. Ne pellot, mitä on tällä hetkellä puitu, toki parhaimmasta päästä, niin sadot on ollut siellä 5 ja 6 500 välissä puimurin satomittarin mukaan. Eli hyvin on mennyt, mutta kokonaisuus sitten selviää vasta myöhemmin. Puimurina meillä on Jontikan rumpupuimuri S770 ja se on varustettu 30 jalan pöydällä, eli pöydän leveys on silloin noin 9 metriä. Ja rumpupuimuri on tehokas puimuri hyvässä kuivassa kasvustossa, jos ei ole vihreitä. Puimurissa on viimeisimmät varusteet, eli siinä on automaattiohjaus. Eli käytännössä ajetaan automaattiohjauksella ja saadaan suorat linjat ja pöydän leveys täysin hyötykäytettyä. Lisäksi siellä on tappiomittaus ja satomittaukset ja tietysti lukuisia säätöjä sitten hytistä. Mutta näillä pyritään siihen, että kaikki toiminnot päivän aikana, mitä puimuriin tehdään, niin pystytään tekemään sitä hytistä. Että ei tarvitse lähteä jakoavaimen kanssa sitten kiertelemään ympäri puimuria ja tekemään säätöjä. Ja silloin ne säädöt jää valitettavasti usein tekemättä. Tossa kun niitä voi säätää ajon aikana ja samalla sitten katsoa, nousiko tappiot vai laskiko tappiot, niin voidaan sitten optimoida sitä puintitehoa. Puintiteho tällä puimurilla on 2-tahoisessa ohrassa noin 30 tonnia, eli ei mikään päätä huimaava. Sitten kun mennään vehnään, rukiiseen, niin siellä päästään sitten sinne 50 tonnia ylittä. Mutta ehdottomasti tämä puimuri on tehty vehnäpuimuriksi ja kuiviin olosuhteisiin. Renkaina puimurissa on 1250 renkaat, eli leveämmät mitä saa. Ja tällä haetaan sitten sitä, että mato ei vituta, kun siellä pellolla ajetaan. Rengaspaineet on myös mitoitettu matalaksi. Sitten kun säiliö on täynnä, niin se painuu jonkin verran joka saa. Kaikki viljat, mitä tuodaan pellolta kotiin, niin ajetaan tämän vaakan ylitte. Eli idea on se, että sen jälkeen me tiedetään, kuinka paljon me ollaan saatu satoa, saadaan määritettyä sadot luotettavasti. Ja sen lisäksi tiedetään, paljonko viljaa on varastossa. Vaaka on tämmöinen dynaaminen vaaka, eli ajetaan hiljaa sen ylitte ja mennessä. Ja sitten ajetaan takaisinpäin tyhjällä kuormalla ja se tulostaa sitten oikeanlaisen kuitin, että paljonko kuormassa oli tavaraa. Tämä on ihan hyvä, kun tiedetään, mitä tontilla on. Sen lisäksi punnitaan tietenkin kaikki viljat, mikä ostetaan, niin punnitaan tämän vaakan kautta. Meillä rehuohrat säilytään Assentoftin tuoreviljasiiloon, joka näkyy tuo taka-alalla. Ja idea siinä on se, että sinne voidaan laittaa puintituoretta viljaa. Normaalisti meillä tähdätään johonkin 17-19% kosteudessa. Silloin voidaan olla varma, että se toimii talvella sitten hyvin tuolla Sikalan päässä. Siiloon mahtuu 17 000 hehtoa, eli noin 1,1 miljoonaa kiloa. Meidän viljan kulutuksella tällä hetkellä se tarkoittaa noin 9 kuukauden viljoja sijoille. Eli se koitetaan saada mahdollisimman täyteen, niin sitten on aika lepposaa elämää seuraava 9 kuukautta. Sitten muutama sana kuivauksesta. Takana näkyy meidän kuivuri- ja varastosiilokompleksi, ja sanotaanko, että se on varsin moninainen. Kuivurissa on tällä hetkellä 2 koneet, eli täällä uudemmassa päässä on 500 hehdon kuivauskaappi ja sitten vanhassa päässä on 200 hehdon kuivauskaappi. Ja tässä toisella puolella näkyy sitten varastosiilot. Siilojen kapasiteetti on yhteensä 27 000 hehtoa, eli mahtuu kyllä ihan hyvin viljat varastoon. Kaatosuppilo on 700 hehtoa ja päälle ajettava. Jos tämä varastokapasiteetti ei riitä, niin sitten kaatokuilun molemmilla puolilla on 3 250 hehdon siiloa, josta vilja sitten johdatetaan suoraan tähän kaatokuiluun.
Eli siinä on lisää varastokapasiteettia 1500 hehtoa. Näillä bufferisiiloilla ja varastokapasiteetilla pystytään varmistamaan se, että puinti ei keskeydy ja sitä voidaan jatkaa, jos ilmaa on. Kuivurikoneistot meillä on Antilta ja tässä on uudemman kuivurin sähkökaappi ja tässä on vaihtoautomatiikka. Eli jos käytetään eräkuivausta, niin se vaihtaa automaattisesti sitten satsin aina uuteen, kunhan kaatokuilussa on tavaraa. Sen lisäksi tätä kuivuria voidaan käyttää jatkuvatoimisena, mikä on Suomessa vähän erikoisempi ratkaisu, mutta tähän meidän tarpeeseen se on erittäin hyvä. Eli jatkuvatoiminen kuivaus toimii sillä tavalla, että tässä kuivurissa on 6 lämpökennoa, josta 2 alimpaan kennoon johdetaan lämmin ilma ja 4 ylintä kennoa käytetään kuivaukseen. Ja tämä kuivuri täytetään automaattisesti täyteen ja syöttölaite säädetään pienelle, jolloin se pikkuhiljaa ajaa sitä viljaa alaspäin. Sitten on toinen elevaattori, mikä vie viljan bufferisiiloon ja siitä eteenpäin sitten se menee assentoftiin. Idea on se, että se vilja kiertää vain kerran sen kuivauskennon läpitte ja syöttölaitteen nopeutta muuttamalla sitten säädetään sitä viljan kosteutta. Ja tällä pystytään järkevästi ottamaan 5-6 prosenttiyksikköä kosteutta pois tämän prosessin aikana. Sitä, jos mennään kosteempaan, niin sitten se ei oikein toimi enää se systeemi. Tehot jatkuvatoimisella kuivurilla on erittäin hyviä. Meillä on lämmön lähde, joka on 8500 kW. Ja esimerkiksi eilispäivänä ajettiin viljaa pellolta 2200 hehtoa ja kuivuri kävi noin 12 tuntia ja se kaikki oli 5 prosenttiyksikköä kuivempaa. Energia kuivureihin tuotetaan hakkeella ja siihen on 2 pannua. Tässä takana uudempi Antin 8500 kW biouuni, joka lämmittää suoraan ilmaa. Ja tällä lämmitetään uuden kuivurin 4 ylintä kennoa. Eli silloin kun käytetään jatkuvatoimista kuivausta, niin tämä energia tulee pelkästään tästä. Lisäksi meillä on toinen hakekattila, teholtaan 500 kW, joka lämmittää vettä. Talvella sitä käytetään sikaloiden, korjaamojen, kaikkien muiden lämmittämiseen. Tällä syksyaikaan sillä kuivataan viljaa. Sen jatkona on 2 radiaattoria, toinen 700 kW, joka lämmittää uuden kuivurin 2 alinta kennoa. Ja lisäksi sitten 300 kW radiaattori, jolla pystytään kuivaamaan vanhan kuivurin viljat. Yhteensä lämpöenergiaa hakkeesta on saatavana siis noin 1,5 megawattia. Jaha, nyt on maastuuli luettu. Kai sitä pitää lähteä puimaan. Pastio järjestänyt kilpailun, mutta nyt pääset kuitenkin arvaamaan, että mikä on tämän lohkon keskisato kommenttikenttään. Arvio, mitä tältä pellolta tuli satoa. Mut kiitos teille tämän jakson seuraamisesta. Yksi jakso vielä tulee. Siihen sitten syksyllä katsotaan, mitä siihen keksitään.